tätä pelattiin. Sitä mä en muista yhtään. Aloitas mä uudestaan. Joo. Joo, ehkä se on parempi. Aina kun te pelaatte vaan kahdesta. Mä oon vaan joku Neverhead. Thanks a lot. Nyt mä hyppään täältä koneesta ennen kuin mä oon ottanut täältä kaikkeen. Tän voi myös skipata, mutta ei skipata. Tervetuloa Malesia Airlineiimi. Näistä koko konetta löytyy ollenkaan. Siinä on jossain. Onko se, muista mikä sivusta se on, niin se löytää. Karme Malesia, kun löytyy 6. Tuommoista yhteyttä pelattiin. No ei se mitään. Oh, sit lähti pää irti. Oho, vittu sää lähti kun NATO on just nyt. Mistä tää avas ilmeen? AI. Huomaat sä, meillä on toi Intian technical support mukana. No sinä meinaa. Sulla on riian rillikki. Mitä? Te ootte ihan samannäköisiä. Niin, mitä mä näytän? Vissi mä oon sen tämän ihmisen näköinen. Anteeksi. Shots fired. Katsotko sä yhtään missä päin se on? Mäkään. Pieni sivusuhta. A few moments later. Kertuuks sä vastaan? No tää. Oot sä sanoa mihin sä meet? Ei mitään kerro. Mun mielestä oli tonne vasemmalle tästä. No mitä sit sinne? Ei mä siis ihan varmaan. Mut mä haluaisin että ne oikeelle. One eternity later. Ei muista yhtään. Ei, miten menet? Annas jää. Niin, sä menit. Mä oon Peltsin kaa täällä. Annaks, pelkää jättäkää. No, tos on se iso reikä. Hei, täällä on jahti. Mikä? No tässä. Pitäisikö me olla eka yö tässä kertaa vähän voimia? Juu. Onks sit? Kato, toinen suunta. Paljo. Hei, kilpikonna. Tule. Täällä on vitusti kilpikonni. No ei muuta kuin lihoiks vaan. Täällä on tällainen hai. En mä osu siihen. Paska kilpikonni. Et osu. Voiks tälle tehdä jotain? Mistä? Hei. Onpas kestävä kaveri. Nee. Tää on vaan kaveri. Niin tääkin. Noni. Neljä kertaa tarvii lyödä. Mitäs tää nyt? Tuolta. Tääkin on uusi nyt kokonaan. On värit tullu näihin. Ne kuvia tää puu, tää äijälle, jos mä tulen vaan kilometrin taakse päin, jos mä löin tätä. Me kun eilen lopeteltiin, niin mä tosiaan kävin sen rannalle, mä tein tämmösen. Yhden. Hyvä. Voisit jos käydä, vaikka reitti saa käydä lisää, niin haetaan lisää. Mennään vaikka porukalla käymään siihen. Alkaa miettiä, mitä me sit rakennetaan. Teknisiä ongelmia. Vittu mukavia. Mennään tästä suoraan. Ottakaa.
Limputapoja. Tää Ritsa on oikeesti ihan vitun OP. Se on kyllä hemmetin hyvä. Anteeksi, anteeksi, se oli jäänyt käsityönnä, se oli puhdut vaikoja. Kiitos. Niin oli sekin. Se on nyt jo yö vai? Tässä on tämmönen täydellinen day and night cycle. Jos joku tietää referenssi. Ja portat. Oh, no hyvä. Ylis pääsee kävelemään. 17 tukkia, varmaan on melkein kaikki tätä olekaan. Mikä se oli? Tuo yksi on ollut yksinään tuo kuusen hevon. Yritin metsästä, täällä oli kaksi kannibaaleja. Onks sit, tuu tänne. Ole. He mennään pois. Anto vähän liikaa täällä. En tuli kattele, mitä me tehdään. Hei! Oho! Fuck off! Sielläkin. Mennät saa ampua Ritsaa niitä. Ei. Hän suuttuu sinne. Kato, double headshot! Joo, mä katoin. A few moments later. Anno vittu on sitkee puusaata. One eternity later. Ei vittu voi olla puuta! Eventually. Mistä se vittu moottori saa sai? Oliko tää tavaraa saada jos se muuta? Se on jo. Oh. No. Tää on ihan sytloinen muuttio. Apua! Oh, mä tipahdin alas. Mitä tää revii vei? Kuolinks mä? Et. Vaikka mun pää kallu. Oliks tää umpikuja? Eihän oo. Ei vaan kysyt, oliko tää umpikuja? Täällä on se iso homppa. Aa, kato perkele noinkin. Tuu vittu katto. Kato mikä siellä menee. Yks tuoksee tänne, varo! Toinenkin! Aika monta hei. Niin on. Ai. Oh fuck! Humiliation. Tässä on viimeinen. Häh? Tässä on viimeinen paikka, on sinne kaks menää, mitä mä perään, ja se mä löin molotovin, ne palaa samalla, kun pisti itteni tulee hyvin. Onks sun vareja vielä, voitko heittää? Mulla on kuinka paljon. Mä voin heittää. Niin siellä näkyy vielä pari. Vauvoja siinä maassa. Joo, okei. Okay. Mitä? Mitä? No tyhjiä. Dynamiittia! Missä? Otetaan se ylös. Mistähän tullaan pintaan? Mitä? Leikki siihen, jos mä en väärin näe. Mikä kyykkyy. Joo, kyykkyy. Oh shit! Ai vittu! Ootit, kannattaa pudottaa tossa. Sattuu ihan vitusti. Ois kaikki elosen alhaan, oh. Vähän meni siinä naamariin jo. Heitänkö mä tonne mulla? Ah,
Älä pikkuinen pelkää. Isi, täkki sulla vittu köyhällä perseeseen. Tippuks alas sieltä? Joo, tammu. Sä näetkin jopa. Niin se actually näkeekin mikä se on. Se tuli ihan siihen. Nyt se putos. Etä ite flare sinne. Oota. Hoppla! Houkuttelemassa se uudestaan, niin mä heitän molotovista. Okei. Okay. Tai jousipyssillä. Ei väliä. Sano, kun tulee. Nyt! Oi vittu! Alas. Joo, mutta nappas kiinni, mä olis köydys perkele. Niin helvettiin se meni. Varatit se. Ai saatana. Mitä vittu orgia täällä on menossa? Tai just ne. Taas lisää vaatteita. Uudet vaatteet. You can't carry any more snacks. Tuo tonne kaapu. Aamutakki. Mikä vi... Mikä vi... Sulla on ite sama laite. Pitääks munkin ottanut samaa lahkoa kuin te? Mä täällä kyllä laittaa noin. Mullakin. Mä laitan kyllä noin saatana vitu kaulun siisti alkaa. Ei vittu teidän kanssa. Wicked sick! Aamutakki miehet.